Hei Noora, sä oot tosi rohkea yrittäjä. Sä luot aina niin kuin nahkas uudelleen ja uskallat. Niin mistä tää kaikki rohkeus kumpuaa? Kysymys. Ehkä se tulee jostain sieltä niin kuin vaan semmosesta niin kuin sisällä kumpuavasta. Haluu tehdä jotain niin kuin, haluu tehdä käsillä jotain, haluu luoda jotain uutta ja haluu haastaa itsensä myöskin. Se on ehkä itse asiassa, puhun tämän ääneen, niin varmasti se yksi semmoinen niin kuin, että haastaminen, että pystyykö toteuttamaan tiettyjä asioita ja onnistuuko niissä, asettaa semmoisia tiettyjä tavoitteita itselleen. Intohimo yrittämiseen ja tämmöiseen niin kuin, tekemiseen, se on varmaan niin kuin, peruja myöskin sit, ehkä niin kuin, sukujuurista Pohjanmaalta, veli on yrittäjä ja varmaan se, tämä kaikki yhdessä, niin on se mikä sit siihen ajaa. Ja, totta kai sitten jos onnistuu, niin se ruokkii, mutta ihan samalla tavalla se epäonnistuminenkin ruokkii, että okei, taas opitaan. Mä tiedän tämän seuraavalla kerralla, että näin ei kannata tehdä ja sitten taas mennään eteenpäin. Ihan mahtavaa. Ja sä ilmeisesti teet täällä Relovessakin melkein kaiken itse, että sä remontoit ja suunnittelet ja... Joo. Mä en osaisi olla niin, että mä en tekisi, koska sitten se, että mä uskon siihen, että sit voi tulla sen näköinen paikka, kun se... kuka sen luo, niin vain ainoastaan sillä, että on siinä mukana oikeasti kädet savessa. Ja mä rakastan sitä, että näkee sen jäljen, kun se muuttuu, saa visioida ideoita. Mä rakastan kaikki visuaalisia juttuja. Ja sitten se, että mulla on tommonen mies, joka osaa remontoida. Niin mun mielestä se on niinku, mulla on ihan superhyvä tiimi siinä, että pystytään niinku yhdistämään kuitenkin ne voimat. Mä sanon, että mä haluaisin tämmösen. Eero sanoo, että no se ei onnistu, koska tässä on tää asia, mutta tämmönen onnistus, tehdäänkö me? Hyvä. Ihan mahtavaa. Joo hyvä. Miten sä kannustasit aloittelevia yrittäjiä? Et kuinka niin kun lähtee liikkeelle ja oikeasti uskoa itseensä ja ottaa riskejä? Mitkä on sellaiset asiat, mitkä siinä niin kun tukee? No lähinnä se, että mikä on pahinta, mitä voi tapahtua, voi miettiä. No jos se ei lähdekään lentoon, mitä sitten? Se ei sulle tapahtunut itselleen mitään. Sä opit, sä oot kokemusta rikkaampi kuitenkin. Mun mielestä jotenkin vaan se, että niin kun, ja sä voitat sen pelkos. Ja sit kun sä saavutat jotain, mitä sä oot tavoitellut, niin mikä fiilis siitä tulee. Ja koskaan en mä voi sanoa, että koskaan on niin kun jotenkin täysin valmis yrittäjyyteen. Tai ei, tähän yrittäjyyteen ei ole koskaan täysin valmis. Joka päivä oppii, niin kaikkea koko ajan lisää. Sitten kun sanoo, että nyt mä oon valmis ja nähnyt kaiken, niin sittenhän se sit on varmaan parempikin lopettaa sillä hetkellä. Mutta lähtee rohkeasti menee ja tekee ja uskoo siihen. Siis mun mielestä se, että sulla on, ehkä mikä kaikista tärkein on, se on kuitenkin se, että sulla on joku oma visio, sä uskot siihen itse täysillä. Ja sulla on se intohimo tehdä se ja motivaatio. Niin ne on ne asiat, millä mä uskon, että saa ihan hirveän paljon hyvää aikaiseksi. Aika ihana. Mitäs nuorena kauniina naisena, niin ootko sä kokenut vähättelyä siis sukupuolesta vuoksi? Joissain tilanteissa joo, mutta ei hirveästi. Lähinnä se on tullut ehkä siitä, että vitsi, että ollut niinku kiva vaikka seurata tai tsemppii paljon, että hei, vaan ollut hyvä juttu. Että on antanut energiaa ja tsemppiä ja boostia muille. Ehkä joissain niinku tietyissä paikoissa voi olla, jos puhutaan niinku vähän vanhemmasta miesikäpolvesta, niin voi olla myöskin se, että ehkä pitää vähän niin kuin uskotella enemmän itse ja näyttää se, että mä osaan pitää puoleni ja mä osaan vaatia ja mä osaan käydä kauppaa ja näin. Et ehkä se on sitten, mutta mä uskon, että se on menossa parempaan suuntaan koko ajan. Varmasti. Hyvä naiset. Niin kyllä, just näin. Joo. Mitä enemmän naiset uskaltaa ja tekee, niin tilanne paranee joka kerta. Just näin. Ja sitten se naisten välinen synergiakin, mikä on mun mielestä ihan niin parasta. Tai yrittäjien synergia, että nostetaan toisiamme. Ja myöskin se, että jos tulee kilpailua samalle alueelle, että on paljon samantyyppisiä paikkoja tai näin, niin mun mielestä se vaan niin, se on hyvä juttu. Silloin ihmisiä saadaan liikkeelle enemmän ja ne kiertää paikkoja ja se auttaa kaikkia. Kilpailu on hyvä asia. Ihan mahtavaa sen. Hei, kuinka paljon sä ehdit pitää huolta sun omasta hyvinvoinnista, liikkumaan ja katsomaan, mitä sä syöt? Voi luoja. Onko siihen aikaa? Ei, siis kyllä siihen varmasti olisi aika, jos laittaisi vaan sen kalenteria päättää, vaikka että aloittaa tietysti joka aamu jollain, joku käy lenkillä tai näin. Okei, meillä on vallukoira, me käydään sen kanssa lenkillä. Se ei ole ehkä semmoinen hikilenkkikoira. Enemmänkin, että me odotellaan, että vallu haistelee. Mutta en mä ehdi.
tai siis edelleenkin, mä ehtisin, mutta musta tuntuu, että niin kun on niin paljon kaikkea, että mä en voi ottaa sitä aikaa. Mutta mä yritän nyt tämän Fredan auettua, niin mä yritän nyt ottaa sen ajan itselleni ja saada myös ehkä vähän hidastaa tahtia. Ehkä se, että ei se sportti välttämättä ees tarvi olla tai salilla tai jumpissa käynti, vaan ehkä vaan se hidastaminen, että mä nyt nautin niistä asioista niin kuin rauhassa ja ei ole enää kiire vähän aikaa mihinkään ja ei ole mitään deadlineja puskemassa sillä tavalla näin isoja ainakaan. Ja palautuminen on tärkeää myös, ettei vaan aina puske. Toi on totta. Se on muuten totta. Joo. Ja just se, että on, niin kuin yritän oppia koko ajan enemmän kuuntelemaan itseäni, että niin kuin, mitä keho kertoo. Aivan. Ja mitä läheiset kertoo myös. Niin, sekin on oikeasti tärkeää, että se, että helpostihan siinä kohtaa, kun alkaa olla oikeasti aika väsynyt, niin ei huomaa itsestä väsymystään tai näin, niin sitten se, että läheiset onneksi avaavat suuntaan ja sanoo, että hei, nyt näyttää, että menee tosi lujaa, että nyt muista rauhoittua, että nyt ota vaan happea. Aivan. Ja se on mun mielestä myöskin tärkeä rooli niin kuin ystävillä ja perheellä siinä. Kyllä. No tähän loppuun, olisiko sulla vielä jotain vinkkejä nuorille yrittäjille, jotka on juuri nousemassa siivilleen? Tee täysillä, älä epäröi, mutta yksin, jos sä haluat tehdä jotain, niin kun, jotain pitkäkestosta ja semmoista, että sä nautit myöskin siitä, mutta yksinhän sä et välttämättä pääse luomaan mitään ihan älyttömyyksiä. Sä pääset tiettyyn pisteeseen asti, mutta käytä ne sun suhteet, ne sun verkostot, mitä sulla on ympärillä, tutut, läheiset, ketä tahansa. Ja sitten totta kai, että niin kun, on kantava voima myöskin sit siinä. Ja sitten se, että jos on osaamista ympärillä, niin käytä kaikki se hyväksesi. Ja kaikki haluaa kuitenkin, niin kun, mä en halua uskoa siihen, että ihmiset me niin kun, ei haluttaisi, että toinen niin kun, pääsisi kukoistaa tai nousi. Mä uskon sisimmäisesti, että me haluttaisiin kaikki. Niin kun, mä pyrin uskomaan, että me halutaan kaikki nostaa toisiamme. Onko mä nyt ihan seppoja? Ei kun ihan, voi. Ei kun noin hyviä ajatuksia, no tosi tärkeitä. Yhdessä tehdään, kun ei se ole niin kuin, jos joku on, niin se ei se ole multa pois. Nimenomaan. Ei sen saa olla pois, koska itsehän sä määrittelet, niin kuin, mitä sä itsellesi haluat. Ei kukaan, niin kuin, mä en jaksa käyttää energiaa siihen, että mä alan niin kuin, pohtimaan, miten muilla menee tai mitä ne. Et mä käytän sen energian siihen mun omaan tekemiseen. Koska se on hirveän raskasta, jos sä jäät niin kuin paikallisjunnaan jossain semmoisissa epäolennaisissa asioissa. Ja sitten se positiivinen mieli. Hei, usko siihen. Positiivinen. Mä sanon välillä aamuisin, että hei, tästä tulee hemmetin hyvä päivä. Aivan sairaan kivaa, mulla on hauskaa. Ja niin kuin boostaa itteensä ja sit positiivista fiilistä luo ympärilleen. Kerää myöskin ympärilleen positiivisen auran omaavia ihmisiä. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos paljon haastattelusta ja inspiraatiosta erityisesti. Kiitos. Kiitos.